justiin. No joo, pidä vaan noin. Joo, vähän takajalkoja. Joo, vaan käsi hiljaa. Noin, kohti sitä, kom. Ja ravaa. Vielä takajalkoja vähän. Joo, ei haittaa. Noin justiin. Noin oikein. Noin, sä haluut, että se vähän nostelee niitä jalkojaan sinne. Noin just, ei haittaa. Noin, et se vähän rehellisemmin ottaa sinne. Noin just, ja pikkuhiljaa käännät, just noin. Siinä oli jo kaarre. Parempi taas. Oikealta pidä huolta. Ja ravaa. Kom. Noin just. Ja sit otat pieni puoli. Pidätte melkein käyntiin ilman, että sä vedät. Noin justiin. No ja uudestaan puoli pidätte ilman, että sä vedät. Istut. Ja ravaa. Noin. Ja puoli pidätte ilman, että sä vedät. Ja sinne. Noin just. Ei haittaa. Kiitä vaan sitä. Noin. Siinä oli ihan hyvä reaktio. Noin. Ja sit taas. Noin justiin. Ja kiitä. Oikein. Noin justiin. Siinä oli ihan hyvät reaktiot, vaikka ne oli aika isot, mut noin. Ja taas ravaa. Kohti, sit pyydä vielä vähän. Vähän takajalkoja. Ulkoavut mukana ja takajalkoja. Noin. Hyvä. Ja sit taas vähän takaisin. Ilman, että sä vedät liikaa. Just noin, että sillä on mahdollisuus taas tulla sinne. Ja sit taas puoli pidäte. Ja, noin oikein. Hyvä taputa sitä, noin justiin. Noin, voitte vaihtaa suuntaa. Noin just, suora kaula. Noin, suorempi kaula. Suorempi kaula. Ja noin, sieltä. Justiin. Noin, just noin, sieltä vasen, just noin, että se ei koko ajan vähän pullista itteensä, Maarit, sinne vasemmalle. Vasen pohje edessä. Noin, ja sä voit silti vähän asettaa sitä pitkällä sivulla vasemmalle. Noin, ilman, että se lähtee sieltä vasen. Ja just noin, että se tulee vaan se asetus, vaan se niska. Ajattelet vaan sieltä korvien takaa sen. Se on parempi, vasen pohji edessä. Pieni asetus, Maarit. Vaan niska. Vähän tunnustelet sitä vasenta niskaa siellä, vasenta suupieltä, ilman että se heittäytyy vasen. Justiin. Justiin, että vaan tunnustelet vähän, et jää vetää sitä. Vaan tunnustelet sitä, noin. Justiin, niin että ne lavat pysyy sun edessä silti. Just sieltä. No ja taas uudestaan. Tunnustelet vähän niskaa. No ja sit sä voit taas tehdä muutamat siirtymiset siellä. Noin, ulkokylkiemi. No justi, tossa on ihan pehmeän näköinen kaula nyt. Noin, ja varovasti. No, ja sit teet melkein käyntiin kerran. Ja sit ravaa taas, Maarit. Ja mieti se niska. Ota vähän laukkaimmin. Sinne. Ja sit taas puolipidäte, Maarit, vähän takaisin. Ilman, että se heittäytyy vasemman lavan kanssa vasemmalle.
Noin, melkein käyntiin. Ja ravaa taas. Ja kohti sun kättä. Ja sit taas melkein käyntiin. Noin, hyvä. Uudestaan voit tehdä. Noin, raviin. Ja taas oikein pohje. Saat sen asetuksen vähän paremmin ja oikein pohkeen sieltä. Ja ihan vähän aktiivisemmaksi sen ravin ennen sitä nostoa. Sen ei tarvii mennä kauhean paljon kovempaa. Ja tsak, tsak. Oikein kylki. Noin. Ja laukka, laukka, laukka. Jäät istuu ja samalla tavalla sä haluut vähän ne lavat ylös sieltä. Oikealla pohkeella vähän oikein etujalan ylös. Pieniä puolipidätteitä. No just, että sulla on semmonen olo, että se laukkaa vähän enemmän ylöspäin. No just, ja semmosia pieniä pätkiä noin, että sun ei tarvii kantaa sitä siinä, vaan se itse kantaa sen etuosansa siellä. Tunnustelet vähän niskaa, pieniä asetuksia oikealle. Tunnustelet vähän. Tuntuu tosi vahva. Joo. Istut alas vielä vähän enemmän ja sit taas puolipidätteet. Noin, sanot vähän takajaloille. Kom. Takajalat. No, ja sit sä voit jatkaa ravissa tehdä muutaman kerran taas. Vähän takaisin ja eteen, takaisin ja eteen. No, ja se, että sä pääset aina hellittää siinä välissä, kun se on tullut takaisin. Noin, ja sit se ravaa taas kohti sun kättä. Noin, ja kun se rupee painaa, niin saatat noin, kiitä kerran sitä. Just, että pikkasen nopeampi itse kanssa niiden apujen kanssa. Sä et halua sitä liian tyhjäksi, koska sit se näköjään muklaa sen kielen kanssa, että se avaa suun ja sit silloin se kieli rullalla tuolla jossain. Noin, että sen täytyy vähän saada olla ohjalla, mut ei sit olla kokonaan siellä. Justiin, että vähän leikit niiden kanssa. Takaisin hellität, ratsastat eteenpäin. Takaisin hellität, sit taas kun se siinä. Noin, siinä oli hyvät raviaskeleet välissä. Justiin, että sä saat sen justiin. Sit kun se taas tossa vähän toimii, niin teet taas oikea laukannosto. Suunnittelet, Emmi, vähän paremmin noi tiet, mistä sä meet, et sä mene siellä sinne tänne. Noin. Ja haluut sen ylös. Ja sä on samalla tavalla kuin siinä ravissa kanssa. Puolipidäte, pääset vähän hellittää. Ja silloin sä haluut, että se ponnistaa vähän. Ja justiin. Noin oikein. Hyvä, parempi. Joo. Noin. Ja sit sä voit tehdä siirtymisen jo raviin. Hyvä. Ja taas teet ravissa muutaman kerran. Takaisin pääset hellittää. Ravaat vähän ja takaisin. Noin, että sä saat sen vähän. Ja justiin. Ei haittaa. Just ja ravaa taas. Ja sit kun se siinä taas vähän toimii, Maarit, niin teet taas uudestaan oikea laukannosto. Noin, eikä kovempaa, Emmi. Nyt se voi olla vähän rauhallisempi se ravi. Noin, ja istut, ajattelet ylös, puolipidäte. Ja hellität taas välissä. Ja taas uudestaan, Ja justiin. Noin, että jos tarvii ottaa puolipidäte joka toisella askeleella, niin sit otat. Mutta vähän mietit sitä takajalkaa. Hyvä. Ja noin justiin. Nosto, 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 nosto. Ja klak, klak. Noin oikein. Ja sitten Maarit taas siirtyminen raviin.
Ja, just noin. Ja kiitä sitä. Noin oikein. Siinä oli hyvä pätkä. Ja taas otat välistä sen puolipidätteen. Taas vähän takaisin ja taas noin. Et sul säilyy se kontrolli siitä koko ajan, siitä koko hevosesta. Et sä et yhtään jää liian pitkäksi aikaa ratsastaa, vaan sitä samaa tempoa. No just, että se joutuu kans tulee vähän niiden takajalkojen kanssa vähän nopeammaksi. No ja Emmi kans muista ottaa niitä puolipidät. Noin siellä Marita. Noin. Et se tulee kans sun istunnasta vähän takaisin, pysyy ohjalla. Ja voit sit taas pohkeella ratsastaa sitä vähän eteenpäin.